Ylätalja soutu kehittää leveitä selkälihaksia. Hyvä vetoasento on suoran ryhdikäs. Veto lähtee suorilta käsiltä. Vedä ensin hartialinjasi alas ja siitä jatka vetoa kohti ulospäin työnnettyä rintakehää. Jos kallistat vetoasentoasi alaselällä taaksepäin, menetät liikkeen tehoa huomattavasti. Liikkeen voit tehdä myös niskan taakse, joskin useimpien kohdalla luontevampaa on vetää eteen. Myös alataljasoutu on tehokkaasti yläselkää kehittävä liike. Hyvä vetoasento on pysty. Aloita veto suorilla käsillä ja vedä kahvat tai tanko vatsaasi. Puristamalla samalla keskittyneesti hartioitasi taaksepäin ja lapojasi yhteen. Älä anna asennon kaatua etukumaraan. Alaselkä liikkuu vain hieman mukaillen varsinaista soutuliikettä. Alataljasoutua voi tehdä myös yleisvoimaliikkeenä. Silloin ylävartalo taipuu lantiosta enemmän ja liike on pitkän pumppaava.